No niin, terve vaan kaikille. Kyseessä on siis Savage Battle. Eli Savage Battle on Battle Royale-tyyppinen game mode, jossa mennään lujaa ja mennään iholle. Tapellaan siis viimeiseen saakka. Tarkoitus on nimenomaan paiskoa torpedoja ja antaa tykkiä laulaa. Ei hetkeenkään rauhaa kenellekään. Tykkiä ei voi itse ohjata, mutta torpedoita voi kyllä. Konsumaplet lataavat nopeasti. Niitä on syytä jatkuvasti käyttääkin. Voidaan hiilaa lyödä savua niin kuin normaalipelissäkin. Sen lisäksi on power-uppeja kartalla. Moodissahan lähdetään liikkeelle 3 hengen tiimeissä, jotka taistelee muita 3 hengen tiimejä vastaan. Yhteensä 4 tiimiä kappaletta. Taistelu pyörii jo kovaa vauhtia. Tosiaan on tarkoitus pysyä lähikontaktissa. Hetken rauhaa ei ole. Torpeda tulee joka suunnasta, mutta se on tarkoituskin. Ei jäädä ihmettelemään, annetaan painaa. Kaveria jo saareena, vaan lyödään torpedoa naamaa, vaan se on pelin henki. Näin, ensimmäinen tappo tuli siinä, niin samalla lähtee myös kohta oma pelaaja, ei paha mitään. Torpedoa tulee niin edestä takaa, vasemmalta oikealta, joka paikasta. Liikkeessä on pysyttävä, pysähtyä ei saa, mutta lähtee kyllä henki saman tien. Siinä meni oma pelaaja, siinä meni vihollisen pelaaja. Jos saatais tähän kaverin kanssa osumaan. Tykkiä tulee naamaan, mutta sillä ei ole väliä, niin se ei tee paljon damaakea. Lyödään torpedoa. Katse eteenpäin, tuleeko sieltä? Jaha, nyt. Ai perrana. Sattuu, mutta ei se mitään, sitä varten on hiilit. Lyödään lisää hanaa vaan. Torpedoa sinne päin. Syytä kääntää poispäin välillä. Aina jos tulee vähän osumaan, niin käydään hakemassa power-upia ja hiilata, niin jatketaan siitä, mihin homma jäi. Ja Hassilla onkin oma kaveri pulassa. 2 vihun välissä mennään auttamaan, jos saatais vähän vedettyä tuolta 3 henkiähän siellä vastassa. Näyttää vähän huono, mutta ei se mitään. Jarru, kohta tulee torpedoa, mutta pläsi lyödään vastapalloa hänelle. Näin, hyvä osuma. Ai, ja oma meni. No niin, nyt ollaan sitten 1-6 vastaan. Ei siinä mitään. Hydro päälle ja hanaa, eiköhän tässä muuta voikaan. Torpedo sinne taas. Ja power-uppeja olisi tarjolla. Tärkeetä muistaa hakea aina niitä power-uppeja. Matka on pitkä, tulirinki pienenee, aika vähenee. Eli paikalle ei voi jäädä lepäämään. Koska jos jää liiaksi pitkään, niin ei enää hengissä selviä. Näin se vaan on. Se on kylmä pelin henki. Vauhtia pitää pitää päällä. Sieltä tulee sopivasti vihollinen edes. Konsimetti katos torpedot naamaan, ei siinä mukaan vaihtoehto auta. Hyvältä näyttää lyödä savu saman tien. On välillä hyvä ottaa vähän tänne kauemmaksi. Ottaa hengehdysaikaa, että ehtii lataamaan torpedoita ja konsumapleja. Hyvä osuma, 2 torpedoa asu. Ei ihan riittänyt tappoon saakka. Hiivitään savussa. Katsotaan, jos tässä saatais lisätappoja. Vihuluja pitää saada alaspäin. Muuten tulee kyllä itsellä lähtökohta pian. Sieltä kuoli 1 kaveri, 3 jäljellä. Siellä on seuraava vastustaja. Huomatkaa tosiaan tämä hiipivä savun käyttö. Nyt pieni nopeutus, saadaan spotti. Uutta torpedoa sinne päin. Tulirinki pienenee. Hyvältä näyttää. Siellä on kanssa savu päällä. 1 osuma. Huolto tuli. Tykki tulossa tänne päin. Savu on vielä 5 sekkaa jäljellä. Käytetään kaikki hyödyksi. Nyt on varmasti torpedo tulossa. Hanaa. Katsotaan vielä tähtään kohille. Tästä torpedot liikkeelle. 1 setti. Ai, täytyy korjaa, pakki, toinen setti. Huomaa, että kiihtyvyys ja jarrutus on ihan eri luokkaa kuin normaali pelissä. Ei perkele, vielä on 1 setti. Osuma, näin. Hyvä. Uhu, se oli lähellä jo. Pakkia niman perusteellisesti päästään pois. Vielä on siellä toinen vihu. 2 jäljellä. Laitetaan tykkien hoitaa, josko ne auttais. Laitetaan torpedoa vielä varuksi. Pyrinkin pienenee. No niin, nyt käännetään peräkohti, ei mukaan auta. Siinä taas lähtee maalit perästä.
Ja viimeinen, 1-1, tulirinki pienenee. Nyt ei ota hötkyillä. Meillä on healing etu. Toisaalta kaveri on siellä saamassa juuri itsellensä healingiä. Poon. Ei maha mitään, ei voi mennä lähelle, tulee torpedosta naamaan. Nyt se on hermopeliä, kumman kantti pettää. Meillä on hydroetu, me nähdään missä vihollinen on. Kaveri ei näe meitä, tulirinki pienenee. Kaveri lähtee pelaamaan, lähtee ennustamaan, että tullaan toiselta puolelta. Nyt ollaan proxyspotissa, mutta tässä vaiheessa kaveri tietää jo. Turpaan tuli, ei maha mitään. Tarjoidaan torpedot, se on voitto siinä niin. Se on raakaa Savage Battlea, tätä se on. Näyttävää ja kova meininki. Se on pelin henki. Se on kiitos sinäkin viittaa.